perheen yhteiset hauskat hetket. Niistä syntyy muistoja, jotka säilyvät mielessä pitkään. Uuden Disney Blu-rayn myötä elokuvahetkistä on tullut yhä yleisempi tapa viettää perheen yhteistä aikaa. Kuva näyttää niin aidolta ja äänenlaatu on aivan uskomaton. Aivan kuin olisit osa elokuvaa. Merry Christmas! Kaiken lisäksi Blu-ray-levyllä on myös pelejä, jotka takaavat hauskoja hetkiä koko perheelle. Lisäksi Blu-ray-levyt kestävät naarmuuntumista entistäkin paremmin. Blu-ray-soittimesi toistaa Blu-ray-levyt sekä kaikki suosikki DVDsi. Kaiken tämän kruunaa uusi ja upea Disney Blu-ray Combo Pack, joka sisältää myös DVDn, jonka voi ottaa mukaan matkalle. Disney Blu-ray luo uusia muistoja. Nyt saat nämä koko perheen suosikit Disney Blu-ray Combo Pack yhteispakkauksina. Combo Pack sisältää myös elokuvan DVD-version. Tulossa pian uudet Blu-ray Combo Pack yhteispakkaukset 3D:nä. Ensimmäisenä Disneyn Saiturin joulu.